Morjesta. Ajattelin tällä videolla vähän käydä näitä P1-tuotteita läpi, mitä mulla vielä on tähdellä. Täällä olisi Zenaa, 10 päkki tätä Color Bangia. Ja nämä oli näitä 1,5 grammasia. Joo, siinä näkyy. Ja näyttäisi olevan flashia se 0,5 grammaa eli grammasia. Katsotaankin, täällä on tätä Buffalo, Piccolo Pirata. Ne onkin sitten huomattavasti pienempiä. 0,24 grammasia. Nämähän oli valmistettu tuolla tieten Albaaniassa, jos en ihan väärin muista. Otetaanpa tässä nyt ainakin isommalla. Joo, Albaaniassa. Tässä olisi sitten sen parempia kuin nuo äskeiset näitä kolpoja. Kyseessä on 1 grammanen P1. Nämä muistaakseni on ihan kivoja. Zenan Pirat 1, 50 kappaletta. Ne näillä raapasupäällä olevia. Voi tietty ihan sytkälläkin normaalisti tuosta päästä sytyttää. 30 grammaa laatikossa, eli jotain reilu 0,5 grammasia. Tropickia Super Big Corsair 12 kappaletta ja taisi olevan 1 tai 2 mennyjä kanssa raapasu päällä ja löytyy toi, mihin voi raapastakin jos haluaa. Nekin on aika tommosia kolpon tapaisia, joo. Näköjään vähän enemmänkin nemmiä. Noin 2 grammasia. Nämä pitäisi olla ihan hyviä. Titanium Bombersi Salon Rogerilta. On tuo Belgiassa valmistettu ja 2 grammasia. Niitä on enää 2 kappaletta jäljellä. Color Nitraattia. Siinä on avattu laatikko ja tähän on merkattu katsotaan, tuossa on samanlainen laatikko alla, mutta avaamaton. Paljon tässä oli nemmiä. 60 grammaa nemmiä ja 20 kappaletta, eli 3 grammasia ja taitaa olla 2 grammaa ruutia ja gramma flashia. Nämä on näistä kaikista parhaimpia ja ei ole tarvinnut mitään Big Bangeja tai muita vastaavia sitten tilailla, kun näitä kuluu näin vähän. Mutta nyt voisi vaikka lähteä testailemaan, että minkälaisia P1-paukkuja nämä nyt on. Tähän vähän aurinkokin näyttäytyy ja mukavasti on semmonen 10 astetta pakkasta ja oikein talvinen sää. Mutta ihan mukava, kun on vuoden pimeintä aikaa ja välillä vähän valoakin näkee. Päin on sekana tää Piccolo Pirata. Nämäkin näköjään pamahtaa itselleen ihan riittävästi. Sitten olisi tää Big Corsair.
No siinä oli jo ihan sopivasti voimaa.